Me katsotaan ihan suoraan, että Suomen ei pitäisi sitoutua tuommoisiin yhteisvastuullisiin velkoihin 2058 vuoteen asti. Me Demari nuoret ollaan ihan avoimesti sen kannalta, että liittovaltiokehitys on, on meidän mielestä hyvä kehitys. Tervetuloa puheenaihe-podcastiin ja meillä on tota, tänään kaksi nuorisojärjestön puheenjohtajaa täällä vieraana, eli SDPn Pinja Perholehto, tervetuloa. Kiitos ja perussuomalaisen nuorison Miko väripuun Tervetuloa. Kiitoksia. Tänään on siis aiheena tämä kansalaisaloite, jonka perussuomalainen nuorisolaitto tässä liikkeelle ja joka saavutti tuon 50 000 allekirjoitusta eli liittyen tähän EUn elvytysrahastoon. Niin Miko, miten, tai mitä varten te teitte tämän kannanoton ja mitä se niin kuin sisältää kansalaisaloitteen? No me lähdettiin sitä puheenjohtajistoa ja sitten pääsihteerin kanssa miettimään siltä kannalta, että Suomi on nyt sitoutumassa tähän koronaelvytyspakettiin, jonka kokonaisarvo on 750 miljardia, jos Suomen vastuut on niin kuin kaikkineen lainoinen päivineen jopa 13 miljardia. Ja se, että mitä Suomi niin kuin nettotappiollisesti häviää siinä rahastossa, on suoraa rahaa 3,4 miljardia ja siihen ei ole laskettu vielä niin kuin esimerkiksi näitä lainan korkoja. Ja tota, me ajateltiin sitä sillä kannalta, että nyt kun Suomi on tekemässä tämmöisen sitoumuksen tässä komissiohdottomassa paketissa, ja sitoutuu jopa vuoteen 2058 saakka näitä niin velkoja kantamaan ja ottaa vastuuta tästä paketin niin kokonaisarvosta. Niin, niin, se on niin pitkä aika, että Sanna Marinin hallitus ei voi tehdä, että heidän hallituksella ei voi olla sellaista mandaattia, että he sitoo Suomen niin kuin kymmeniksi vuosiksi eteenpäin tällaiseen pakettiin. Ja koska silloin, kun eduskuntavalit on järjestetty, niin Marinin hallituksessa, tai silloin ihmisillä ei ollut tietoa, että tämmöinen paketti on tulossa, että Suomi on sitoutumassa näin merkittävään pakettiin, joka on ehkä merkittävimpiä kuin koko EUn olemassaolon aikana. Ja tota noin, niin me katsotaan, että Jotta Sanna Marinin hallituksella olisi ö, hyvät perustelut mennä tähän pakettiin mukaan, nokin mä en mielestäni perustelut on tällä hetkellä huonot, mutta heidän pitäisi saada kansalta mandaattia. Tätä varten me ehdotettiin kansanäänestystä, jotta kansa voi sitten ö, tavallaan kertoa Marinin hallitukselle, että mitä mieltä he on tästä paketin sisällöstä, että oli se meidän lähtökohta tälle kansalaisaloitteen tekemiselle. Okei, okay, eli arvioitte jotenkin, että tämä on semmoinen kysymys, missä tuo niin eduskuntavaaleilla tullut mandaatti ei niin riitä, vaan tarvitaan jotain ekstraa siihen. Ei riitä, koska tota noin, niin se on niin merkittävä kokoinen paketti ja sitten vielä lisätäkseni siihen aiheeseen, niin se sitoo Suomeen, Suomeen merkittävällä tavalla ja muuttaa EUn perusrakennetta. Et jos me ajatellaan nyt esimerkiksi viime aikana tulleita uutisia Euroopan keskuspankista, sanotaan, ehdotetaan, että tämä olisi niinku pysyvä ratkaisu, että tämmöisiä voitaisiin käyttää aina seuraava ja, seuraava ja seuraava ja seuraavan kriisin tullessa. Samaan aikaan Saksan valtiovarainministeri toi ilmi, että tämä on niinku askel kohti liittovaltiota ja yhä pysyvä ratkaisu. Eli kun tämän tason toimijat tuo ilmi, että tässä paketissa on itse asiassa kyse ö, paketi, ö semmoista systeemistä, joka tulee oleen jatkuva, eikä tämä tule jäämään tähän kertaan, niin silloin voidaan katsoa, että EUn perusrakenne muuttuu kohti liittovaltiota, ja näin ollen me ei nähdä, että Sanna Marinin hallituksella on minkäännäköistä mandaattia mennä tämmöiseen pakettiin mukaan, ilman että kansa saa päättää siitä, että silloin kun on äänestetty Euroopan unionista, niin ei ollut tiedossa, että Suomi on menossa liittovaltio kohti, ja tämä on nyt se valitettava todellisuus tällä hetkellä. Jes, entä Pinja, miten sä tämän kansan, kansanäänestyskysymyksen tässä, että voisiko siitä olla hyötyä teidän mielestä? No mun mielestä niin kuin lähtökohtaisesti on hienoa, että paketti herättää keskustelua, koska niin kuin Miko sanoi ja mä olen ihan samaa mieltä siitä, että se on historiallisen suuri ja äärimmäisen merkittävä, mutta mun meillä on ehkä eroavaisuuksia siinä, että tämä on pitkälti poliittinen kysymys, mutta tämä on myös niin kuin juridinen kysymys ja se, että, että tulisiko tästä paketista järjestää kansanäänestys, niin siitä mä olen eri mieltä ihan senkin vuoksi, että EU-asioissa eduskunnan mandaatin antaa suuri valiokunta, joka on hyväksynyt tämän paketin ja on ollut suostuvainen siihen, että, että, tätä edistetään. Ja se, mitä tulee vaikkapa siihen, että, että joidenkin maiden johtajat ovat nyt jotenkin juhlineet sillä, että Euroopan unioni etenee kohti liittovaltiota, niin, niin näin voi toki kukin puhua, mutta se ei ole totta niin kauan, kunnes EUn perustopimuksia muutetaan ja näinhän ei ole nyt tehty. Joo, miten sä näkisit, jos kuvitellaan tämmöinen hypoteettinen tilanne, että meillä olisi vaikka ää... Perussuomalaisten johtama hallitus, joka nyt sitten tällä niin kuin vaaleissa antamalla mandaatilla lähtisi aimaan fiksittiä, niin olisiko sun mielestä hyvä, että tulisi niin kuin kansanäänestys, että halutaanko tämmöistä, niin kuin jos se olisi ikään kuin toisen päin tilanne? No, no, ne itse asiassa ole ihan verrannollisia kysymyksiä, koska tämä kansalaisaloite koskee tätä EUn elpymispakettia, ei suoranaisesti Suomen jäsenyyttä Euroopan unionissa. Eli, eli sitten jos halutaan lähteä äänestyttämään siitä, että, et tuleeko Suomen olla jäsen vai ei, niin se on mun mielestä kysymys, josta täytyisi järjestää kansanäänestys vastaavalla tavalla kuin 94 ollaan äänestetty siitä, että liitytäänkö unioniin. Mutta näin niinku on verrattaisia asioita mun mielestä. Ja mä haluan kommentoida ihan nopeasti tuota joo, eduskunnalla on mandaatti toimia, mutta eduskunta saa mandaattinsa kansalta, koska menetään demokratiassa. Ja mun mielestä se on jotenkin tavallaan ehkä, voisi sanoa, että demokratian polkemista, jos nähdään, että kansanäänestys on niin väärä tie lähestyä näin isoja asioita. Kansa ei ole tyhmä, vaikka, koska sillä sitä tavallaan halutaan antaa ymmärtää, että, että kansalaiset ei voi äänestää tämmöistä paketista, koska kansa äänestäisi väärin. Eli mä en näe tässä niin mitään järkeä, että me ei voida antaa kansalle muka oikeutta äänestää tästä paketista. Mä toistan, se paketti vie Suomea kohti liittovaltiota, se tekee meille yhteisvastuullisen Euroopan unionin, jossa Suomen budjetti- ja lainsäädäntösuvereniteetti siirtyy Euroopan unionille. Ja silloin kun puhutaan näistä Euroopan keskuspankista ja Saksan valtiovarainministeristä, niin ne on pikkusen isompia toimijoita kuin Sanna Marin tai Tytti Tuppurainen. Ja kun Tytti Tuppurainen sanoo, että oma ensin ajattelu on vahingollista, niin me voidaan kyllä katsoa, että SDPn linja tässä Euroopan unionin kehityssuunnassa kohti liittovaltiota on päivän selvää. tätä puhetta nähdään muun muassa kokoomusnuorissa, tätä nähdään SDPn eduskuntapuolueessa ja edustajissa, että ollaan Katsotaan tavallaan niin kuin avoimin mielin kohti liittovaltiokehitystä. Siinä mielessä, kun puhutaan toista kansalle tuolla toreilla ja somessa ja televisiossa, että ei tässä ole menossa liittovaltio, ja sitten taas tuolla isoissa pöydissä kerrotaan, että kyllä me ollaan menossa liittovaltio, niin mä katson hieman ristiriita ristiriitaisesti tätä tilannetta. Mä näen, että se kansanäänestys olisi nimenomaan vahva mandaatti Sanna Marinin hallitukselle toimia tässä koronatukipaketissa. miten, miten päin sinä sitten mennäänkään, mutta mä en näe millä tavalla tämä kansanäänestys jollakin tavalla... Olisi huono asia, että mikä siinä on se merkittävi, merkittävin syy teille, että te vastustatte kansanäänestystä, sen mä haluan niin tietää. No emme suoranaisesti vastusteta kansanäänestystä, vaan enemmän kyse on siitä, että pidetäänkö me sitä välttämättömänä tai tarpeellisena tässä hetkessä. Jos ajatellaan juridisesti, niin kansalaisaloitteen kun tekee, niin, niin kuin tiedetään, että se vaatii sen 50 000 allekirjoitusta, jotta se etenee käsiteltäväksi. Ja, ja vaikka tämäkin aloite, jonka teitte, niin etenee, niin sehän ei tarkoita sitä, että järjestetään kansanäänestys ja, ja toisaalta kansanäänestykset on neuvoa antavia. Eli olipa se tulos mahdollisessa äänestyksessä mikä tahansa, niin se ei tarkoita sitä, että edus Tarvitsee päättää sillä tavoin. Että kyse ei niin ole siitä, että me pidettäisiin Suomen kansaa jotenkin tyhmänä tai me haluttaisiin polkea demokratiaa, vaan siitä, että, että ihan samalla tavalla me perustellaan, että Euroopan unionilla on kannatusta, kun, kun te sanotte, että ei ole. Esimerkiksi viime vuonna kuitenkin yli 60 prosenttia, 66 prosenttia suomalaisista vastasi, että suhtautuvat myönteisesti Euroopan unioniin. Ja se kuva, jota te maalatte tällä hetkellä, niin on aika päinvastainen siitä. Ja sitten taas tämä liittovaltiokehitys, niin, niin esimerkiksi me demarinuoret ollaan ihan avoimesti sen kannalta, että liittovaltiokehitys on, on meidän mielestä hyvä kehitys. Mutta, mutta se ei ole kyse siitä, että mitä yksittäiset puolueet on siitä mieltä, mikäli Suomi haluaisi lähteä ajamaan Euroopan unionista aidosti liittovaltiota, niin sehän ei ole pelkästään ä, yhden puolueen tahto, sen pitäisi olla eduskunnan tahto, jonka jälkeen jokaisen Euroopan unionin 27 jäsenmaan täytyisi olla sitä mieltä. Eli se, että lähdetään muuttamaan niitä unionin perussopimuksia vaatisi jokaisen jäsenmaan ratifioinnin, ja sitä ei ole tulossa, koska yksikään jäsenmaa, niin yhdenkään jäsenmaan hallitus ei tällä hetkellä sitä aja. Niin onko tässä vähän, tai mitä mä itse näen, että tässä on vähän sellaista niin kuin kun me ollaan nähty, mitä Brexitissä kävi ja siinähän vaikka okei, okay, siinä ei ollut niin kuin, samanlaista tämmöistä elpymisrahastoa tai muuta niin kuin, täysin verrannollinen tilanne, mutta se niin poliittiselta hengeltään, että siinä oli just alkuun tämä kansanäänestys mm. ja sitten se yleinen vähän niin kuin, oletus oli se, että no, otetaan vaan kansanäänestys, että niin kuin, tällä me saadaan nostettua tätä kansan, kansan hyväksyntää ja sitten se äänestystulos oli vähän niin kuin, päinvastainen, mitä ehkä niin kuin, ainakin nämä instituutioissa, päättävissä instituutioissa istuvat ihmiset, niin odot, odotti. Ja sitten niin kuin ikään kuin se kehityskulku eskaloitui ja lähti kumuloitumaan sit ihan niin kuin, ää, joidenkin mielestä niin kuin todella huonoon suuntaan. Ja sitten niin jälkikäteen on helppo sanoa, että okei, oliko niin kuin, virhe ylipäänsä järjestää mm. Niin Onko tässä vähän sellaista samanlaista tausta niin kuin, ää, pelkoa tai tausta jotenkin ajatusta, että mitä jos... Niin kuin, jos demareina, tähän vastaat? No ei mun mielestä voi olla kyse siitä, että, että olisi pelkoa siitä, että mikä äänestyksen tulos on, koska jos kansalaisaloite aiheuttaisi sen, että järjestetään kansanäänestys, niin silloin se on niin ja sitten se neuvoa antava äänestys tulee. Mutta niin kuin aiemmin totesin, niin Suomessa se ei todennäköisesti olisi sitova, vaan se on neuvoa antava. Brexit on ehkä tietyllä tapaa verrannollinen, että siellähän kävi juuri niin, että oli äänestys ja sen jälkeen sitten osa ihmisistä on miettinyt, että ehkä olisivat äänestäneet toisin tiettyjen asioiden valossa puolesta tai vastaan kumpaankin suuntaan, että Enemmän tässä niin kuin ainakin henkilökohtaisesti ajattelen niin, että en vastusta ajatusta kansanäänestyksestä neuvoa antavana, mutta en pidä sitä tarpeellisena, että mun mielestä eduskunnalla on vahva mandaatti ja suuri valiokunta on sen vielä vahvistanut. Ja ei tässä niin kauan kuitenkaan ole eduskuntavaaleista, että jotenkin mentäisiin rajamailla ja, ja toisaalta Tämä on toki historiallisen suuri kysymys ja poikkeuksellinen, mutta jokaisella eduskuntakaudella tulee kysymyksiä, jotka eivät ole olleet tiedossa siinä vaiheessa, kun eduskuntavaalit on pidetty. Joten, joten niin kuin se poikkeuksellisuus tai se, että äänestäjät eivät ole voineet tietää asiaa äänestäessään kansanedustajista, niin, niin se on niin kuin suhteellisen normaali tilanne. Joo, Joo, tuosta Brexitistä, että sehän on mielenkiintoista, että sen jälkeen kun se kansanäänestys oli järjestetty ja tulos oli, että lähdetään EUsta, niin sen jälkeen tavallaan on tuotu ilmi, että nyt kansa on äänestänyt väärin. Nyt kansa on tehnyt väärän päätöksen ja tavallaan, että miten tämä on mahdollista. Ja mä näen ehkä, että tässä on sitä samaa pelkoa, että, että, että jos se järjestetään se neuvoantava kansanäänestys, niin se on sekä poliittisesti vahingollinen nykyisille hallituspuolueille, että myös sitten että tavallaan se on aika vaikea selittää äänestäjille, että minkä takia tähän pakettiin mennään mukaan, jos, oli se sitten neuvoantava tai ei. Niin jos kansa oli sitä mieltä, että me ei haluta mennä mukaan tähän, että katsotaan, että se ei, ei tota noin, niin, että Marinilla ei ole mandaattia tehdä näin hallituksessa niin sitä, sitä tässä pelätään, että se on se poliittinen riski tässä lähteä siihen kansanäänestykseen, että niin kuin, jos me kunnioitetaan demokratiaa, niin me ei voida nähdä mitään vikaa kansanäänestyksessä. Niitä on käy, käytössä ympäri maailmaa ja kyllä ne toimii, et, et kyllä kansalle on saatavilla riittävää tietoa, että se on päättäjistä kiinni, kuinka hyvin he haluaa argumentoida ja tuoda sitä omaa tietoa tästä esille kansalle. Et jos ei sitä haluta tehdä, niin se on sitten mun mielestä oma syy. Ja sitten Haluaisin vielä sanoa, että kun puhutaan siitä, että eduskunnalla on mandaatti, niin se tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että hallituksella on mandaatti, koska hallituksella on enemmistö valiokunnissa. Jos me otetaan suuri, valio, suuri valiokunta antoi kyllä tämän mandaatin neuvotella Marinin, Marinin hallitukselle tota noin, Euroopassa tästä paketista, mutta perustuslakivaliokuntahan katsoo alun perin tätä pakettia huomattavasti eri silmillä. Jonka niin, jälkeen sitä muutettiin. Jonka jälkeen sitä muutettiin niin, että pienennettiin summia, mutta siinä on yhä edelleen näitä yhteisvastuullisia. EUn perussopimukset kieltää kieltää yksinkertaisesti ottamasta vastuuta toisten maiden lainoista ja menoista. Ja nyt tässä ollaan menossa siihen, että Suomi on antamassa rahaa. Suomi on antamassa. Suomi ei saa Euroopan unionilta euroakaan. Suomi menettää suoraan 3,4 miljardia ja lainakorkoina tämän koko paketin aikana, eli 2058 vuoteen saakka, yli 700 miljoonaa euroa. Plus sitten nämä vastuut siitä, että jos joku maa ei maksakaan, niin mitä sitten? Niitä tähän korjattiin näiden käsittelyiden ja huomioiden jälkeen niin, että se tarkkarajaisuus on siellä määritelty niin, että esimerkiksi Suomen enimmäisvastuut on kaksinkertainen määrä siitä BKTL. Eli siinä mielessä ei ole kyse sellaisesta, että Suomi vastaisi ikään kuin 750 miljardin esimerkiksi paketista, vaan kyllä se Suomen vastuu on, on siellä määritelty. Ja sittenhän tänne tuli tämä niin sanottu hätäjarru, että sitten kun on käsitelty maakohtaiset elpymissuunnitelmat ja ne on ratifioitu, niin, niin, mikäli niistä ei pysytä, niin voidaan sitten yhdenkin jäsenmaan näin, näin vaatiessa pysäyttää myös ihan kokonaan niiden varojen maksaminen. Että mun mielestä siinä vaiheessa, kun eduskunnan tavallaan toimielimet ovat todenneet, että tässä ei rikota Suomen perustuslakia eikä tässä rikota unionin perussopimuksia. Euroopan unionin neuvoston oikeuspalvelu on näin todennut ja kaikki muut jäsenmaat Suomen lisäksi ovat todenneet, että sopimuksia ei rikota, niin se todistustaakka on aika kova sanoa, että niitä rikotaan, kun näin moni on todennut, että niitä ei rikota. Ja sitten jos, jos niin kuin mennään siihen keskusteluun, että, että okei, faktisesti ei rikota mitään, mutta tulkitaanko niitä jotenkin luovasti, niin, no, voi sanoa, että, että jonkun mielestä ehkä tulkitaan, mutta toisaalta ministeri Tytti Tuppurainen on sanonut mun mielestä oikein hyvin sen, että, että lait ja on aina sellaisia, että niitä tulkitaan. Ja siinä vaiheessa mennään sitten ehkä siihen poliittiseen keskusteluun, mutta silloin se on hyvä ja tärkeä irrottaa siitä juridiikasta. Että se, että jos väitetään, että rikotaan sopimuksia tai vaikkapa Suomen perustuslakia, niin näin ei ole, koska sen on niin moni ihminen jo todennut. No, no kyllä, mutta samaan aikaan te väitätte, että ei rikota, vaikka se on tulkintakysymys. Eli tällöin, jos mä sanon, että niitä rikotaan, niin se on tulkintakysymys meidän, meidän poliittisesta linjasta. Niin, no siis esimerkiksi äh, Suomessa on, on käytetty tässä arvioinnissa asiantuntijoita neljää kappaletta valiokuntien lisäksi, ja kukin näistä asiantuntijoista totesi, että ei rikota perustuslakia eikä EUn perussopimuksia, ja he ovat riippumattomia asiantuntijoita, ja he eivät ole poliittisia toimijoita, ja siinä vaiheessa mä luotan aika vahvasti siihen heidän arvionsa siitä, että onko näitä rikottu. Kyllä, mutta kun mä toistan edelleen se, että perustuslakivaliokunta otti aiemmin kantaa siihen, että, että se ei voi olla tämmöinen tämä paketti. Ja siinä kyse on siitä, että sanottiin, että me ei voida ottaa yhteisvastuuta muiden maiden veloista mitä siinä paketissa muutettiin. Tehtiin ehkä hätäjarru, öö, vähennettiin hieman niitä suoria avustuksia, mutta ne suorat avustukset on siellä. Jos sopimukset sanoo, perussopimukset, että me ei voida kantaa yhteisvastuullisesti velkoja, niin se on sinänsä teoreettisesti niin kuin sen lain kannalta aivan sama, kannetaanko me 10 euroa, mutta tässä tapauksessa Suomen vastuut on 13 miljardia euroa jopa. Eli näin ollen voidaan katsoa, että siinä muutetaan niitä perussopimuksia, mutta tässä toki on kyse tulkinnasta, tämä on mun henkilökohtainen näkemys ja jos ajatellaan EU-rakennetta, joka itse asiassa voidaan ottaa vaikka seuraavaksi esille, jos mahdollista, ja siitä, että mihin suuntaan se on menossa, niin siinä on käytännössä kaksi suuntaa liittovaltiota kohti ja poispäin EU-sta. EUn nykytila ei ole sellainen tila, missä se pystyy olemaan seuraavan 10 vuoden, 20 vuoden jälkeen. Että se olisi mielestäni niin hyvä tuoda poliittiseen keskusteluun yhä niin kuin enemmän esille, mm -hmm. että et nykyinen rakenne EU ja varsinkin euron kohdalla, että kun euro ei niin kuin nykyisessä muodossaan ilman tämmöisiä yhteisvastuullisia järjestelmiä verotusoikeuden siirto, siirtoa keskushallinnolle, niin, niin, se ei voi toimia. Joo, ja, mennään, jo. tuohon keskusteluun kohta, mutta haluan kysyä Mika sulta tässä vaiheessa, että kun te olette perussuomalaisena nuorisena tätä aloitteen niin kuin laittanut alueelle ja tota, niin tässä kuvattu, niin tämä pystyy hyvin verhoille tämmöiseen niin kansanvallan vahvistamiseen ja demokratiaan, että saadaan tämä kansanäänestys mutta kuitenkin esimerkiksi Brexit-kehitys on, niinku, tai se, tämä tapaus on niinku hyvin osoittanut, että nämä aina niinku johtaa johonkin. Niin teillä varmaan on sit ollut mielessä, kun te olette tätä aloitetta tehnyt, että mitä niinku mahdollisia polkuja täällä on ja joku semmoinen lopputulo, minkä te tästä haluaisitte. Joo. Ja sitten kun siellä puhutaan sit mahdollisesti aika isoista lopputulemista, että mm. et niinku jopa niinku EU-sta, eroaminen tai tästä paketista eroaminen, onko tästä paketista mahdollista erota ihan tuosta vaan, niin mikä teidän tämä niin kuin, ikään kuin ää, tavoite on tässä ollut sit, kun mietitään vähän pidemmällä. No sanotaan näin, että hallituksen edustaja, kansanedustaja Mikko Kärnähän mainitsi, että jos Suomi irtaantuu tästä paketista, niin se tarkoittaa suomeksi sanottuna eu ero. Mä en ihan katso, että se voi olla näin ja muutenkin se on aika mielenkiintoinen tavallaan tulkinta, että jos me ei sitouduta pakettiin X jolla itse asiassa on hyvin vähän tekemistä koronaelvytyksen kanssa, niin sitten Suomi joutuu pihalle EUsta. Et, et, mä näen, nuoriso ja me katsomme ja minä katson itse henkilökohtaisesti niin, että tämä elvytys tästä korona, koronan aiheuttamasta sokista kannattaisi enemmänkin tehdä fiskaalielvytyksenä kansallisesti. Et mikä esimerkiksi estää jäsenmaita, mä haluan demarinuoriltakin kysyä tämän saman asia. että mikä jäsenmaita estää itse ottamasta lainaa ja elvyttämästä omaa taloutta? Minkä takia se pitää ohjata EUn kautta ja sitten vielä erikseen määritellä reunaehdot, että mihin sitä voidaan käyttää? Onko se, onko se jotenkin tehokasta elvyttämistä, että ennalta määritellään kriteerit ja kohteet ja että ilmastoratkaisuun X. Että onko se jotenkin tehokasta elvyttämistä? Ohjataanko tässä todella niin kuin Mutta, siis, korjaamiseen? Mutta siis onko teidän ajatus se, että jos Suomi, että Suomi pystyisi vaan lähteä tästä rahastosta ja sitten Suomi jäisi EU-muutonsiin rahastossa mukana ja me ei? No, sit ja voidaan, siitä ei tulisi mitään sanktioita. No sitten sanna Marin voi lähteä neuvottelemaan uutta pakettia, mutta mä katsotaan ihan suoraan, että Suomen ei pitäisi sitoutua tuommoisiin yhteisvastuullisiin velkoihin 2058 vuoteen asti, että tämä on se meidän linja. Ja mä itse katson henkilökohtaisesti, että Suomen kannattaisi toteuttaa mieluummin kansallisesta budjetista elvytystä, että mä en ymmärrä, minkä takia tämmöinen yhteiseurooppalainen elvytyspakettiratkaisu pitää tehdä, enkä usko, että perussuomalainen nuorisokaan ymmärtää. Niin no, okei, okay, mutta se kuitenkin nyt tehdään ja niin kuin sä sanoit aiemmin, että Suomella on aika vähän vaikutusvaltaa verrattuna näihin Euroopan mm. isoin päättäjiin. Niin sitten sanotaan, että me oltaisiin siinä tilanteessa, että okei, me ei tullut tähän pakettiin, sitten sieltä tulisi EUlta vaihtoehtoja, että joko jotain sanktioita varmaan tulisi, en usko, että ihan niin tuosta napsvaa, okei, sekin voi olla vaihtoehto, tai sitten se mahdollisuus, että lähtee EUsta, jos se olisi myös sitten mahdollisia jotakin. Niin kuin sanktioita tai siis Suomen taloutta niin asioita. Mikä sitten tässä vaiheessa olisi No mitä se kertoo demokratiaa kunnioittavasta Euroopan unionista, jos ne antaisi meille kaksi vaihtoehtoa, että saatte järjettömät sakot, jos ette osallistu tähän ryöstö, ryöstö tota, noin, niin tukipakettiin tai sitten te joudutte lähteä Euroopan unionista pihalle. Että jos noin kaksi vaihtoehtoa on tavallaan vapaana, niin siinä kohtaa henkilökohtaisesti kannatan, että me erotaan Euroopan unionista. No niin, hyvä, hyvä. Aika väkevä vastaus siinä mielessä, että... Äh, toi Paketin neuvottelu on jo niin pitkällä, että Suomi on muodostanut siihen aikaa sitten kantansa ja raamit on ollut tiedossa esimerkiksi monivuotiseen rahoituskehykseen jo oikeastaan yli vuoden ja, ja niin kuin, musta on tavallaan tosi harmi, että tähän keskusteluun on, on herätty vasta nyt ja että se tehdään tämän kansalaisaloitteen kautta sen vuoksi, että tosiasiassa me tiedetään, että, että sitä kansalaiskysymystä Aloitette varmasti tullaan käsittelemään, jos ehditään, mutta ikään kuin siellä Brysselin päässä se juna menee aika kovaa jo eteenpäin. Ja, ja se, että viittasit tähän, että sitten Sanna Marin varmaan lähtee neuvottelemaan uutta pakettia, niin sehän ei oikeastaan ole mahdollista. Syystä, että? No, kaikki jäsenvaltiot ovat jo hyväksyneet tietystä määrin sen raamin, joka siellä yhteisesti on. Ja jos Suomi nyt toteaa, että siihen pakettiin ei lähdetä mukaan, niin en usko, että Suomi voi olla siinä mikään muu kuin häviäjä. Ja tämä, että, että, me ei tehtäisi elvytystä kansallisesti, niin sehän ei pidä paikkansa. Suomi elvyttää myös kansallisesti ja kyse on vain siitä, että, että, sen kansallisen elvytyksen lisäksi me halutaan tehdä myös eurooppalaista yhteistyötä elvyttää niin, että kaikki Euroopan unionin Jäsenvaltiot elpyvät yhdessä. Siinä se yksi perustavanlaatuinen argumentti on tämä, mihin usein keskustelussakin viitataan, että Suomi on vientivoittoinen maa. Meillä yli 60 prosenttia viennistä menee Euroopan unionin jäsenvaltioihin. Ja se, että, että jos me ei huolehdita siitä, että kaikki maat elpyvät yhdessä, niin en, en näe, että se voisi olla Suomelle etu. Joo, no siis ensinnäkin nämä tämä koronatukipaketti on Sanna, Marin, Sanna Marinin neuvottelema eu -ssa. Sitä ei ole eduskunta vielä hyväksynyt. Se on de facto, no ei sitä vielä, eduskunta mutta vielä siihen hyväksynyt. neuvoteltuun pakettiin on ollut raamit ja se on sen puitteissa hyväksytty. Se on ollut siellä hallituksen antamat raamit käytännössä valiokuntien kautta Sanna Marinille ja nyt se tulee eduskunnan käsittelyyn ja itse asiassa on valiokuntien käsittelyyn menossa, jonka jälkeen eduskunta hyväksyy sen, jos hyväksyy. Eli näin ollen sitä ei olla vielä päätetty. Eli on täysin, nyt on hyvin aikaa ja sitten Tästä ei ollut vuosi sitten tietoa tästä koronaelvytyspaketista. Siitä on ollut tietoa heinäkuusta alkaen. Eli mun mielestä mä katsoin, että tämä kansalaisuolta keritään hyvin järjestämään tässä. Se ei ole hirveän iso prosessi juridisesti vielä eduskunnassa läpi. Niin tarkoitus ei ollut sanoa, että koronaelvytyspaketti on ollut vuosi sitten, vaan se monivuotinen rahoituskehys on ollut sieltä saakka. Ja siinä on ollut jo pitkälti viitteitä sen suuntaisiin toimiin, jota tässä nyt edistetään. Totta kai se paketti on siitä ikään kuin uusi, koska se on tullut koronan vuoksi. Ja, siis se, se, mikä mun ymmärryksestä niin elvytysrahaston nimenomaan ö, tarkoituksesta on ja tavallaan mitä riskiä se ikään kuin torjuu, niin tällä yhteisellä elvytyksellä, joo, jos me ajatellaan jokaisen kansallisvaltion näkökulmasta, niin se ei ole niin kuin tehokkaan mahdollinen tapa, vaan nimenomaan tämä kansallinen elvytys hoitaa sitä tehokkaammin. Mutta tällä elvytysrahastolla luodaan sellainen yhteinen intressi, jolla esimerkiksi ehkäistään niin uusia jäseneroja unionista tai mm. sitten tämmöisiin... Mm -hmm. tota, oikeasti huonossa taloudellisessa tilanteessa olevien maiden niin kuin totaalista romahtamista, niin luomalla tämmöinen yhteis, yhteinen niin kuin intressi, niin me saadaan ikään kuin jatkoaikaa tälle yhteiselle ää, EUlle ja niin kehitysaikaa myöskin sitten viedä tätä yhteistyötä niin näiltä etenpä. eteenpäin. Niin siis tämähän on mielenkiintoinen, että nyt kun tämä on tehty tämä pakettiratkaisu, niin sillähän tosiasiassa maksetaan hiljaiseksi maita niin, että siellä ei synny painetta EU-erolle. Että jos me katsotaan monta jäsenmaata, Espanjassahan tällä hetkellä he eivät tiedä, että mihin he tulevat käyttämään tämän kaiken rahaa. He joutuvat nyt keksimällä keksimään siellä menokohteita tälle koronaelvytyspaketille. Italiassa mafia kärkkyy jo näitä rahoja ja siitä on varoitettu ihan viranomaistenkin ohjelta, että, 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 että riski on suuri sille, että mafia pääsee käsiksi näihin miljardeihin euroihin. Ja tämä on mielenkiintoinen Mielenkiintoinen niin tällä isona keskustelunakin, että, että meillä on jäsenmaita, muun muassa just Italia, jotka pitää todella matalaa verotusta, eikä käytännössä verota, että siellä se harmaan talouden osuuskin on kymmeniä niin prosentteja siitä valtion Et, Että nämä jäsenmaat saa pitää sen verotuksen kansalaisille hyvin alhaalla, ja siellä on itse asiassa italialaisten niin kuin, veronmaksajien nettovarallisuus on huomattavasti isompi kuin suomalaisilla, Ett, että heidän valtio pitää niin huolta omasta taloudestaan, että sitten me joudutaan luomaan tämmöisiä EU-kokoisia elvytyspaketteja pelastaakseen näiden maiden talous. Että tämä on ihan niin kuin mun mielestä käsittämätöntä. Ja tämä nyt on oikeastaan tämmöistä niin kuin isompaa kuvaa tässä ollut jo pitkään, jossa Euroopan unionin jäsenmaat ei kykene vastaamaan omista veloistaan ja hakemaan markkinoilta rahaa itselleen. Ja näin ollen tämä koronahan tuli Euroopan unionin johtajille kuin tilauksesta, että nyt saadaan tämän koronan varjolla vietyä tämmöinen elvytyspakettiratkaisu ja autettua näitä jäsenmaita siitä poliittisesta kriisistä ja vastuusta ulos. Ja Tällä nyt ostetaan, niin kuin sanoitte, niin lisäaikaa nimenomaan näille jäsenmaille. Joo, ja sitten siinä on tota... Se, tai siis jos miettii, miten tuota voi ratkaista, niin siihen on just pari vaihtoehtoa, jos toinen itse asiassa on se, että luodaan entistä syvempää integraatio Brysseliin ja niin kuin yhtenäistää just tätä niin kuin, jopa niin kuin ihan veropolitiikasta lähtien tätä niin kuin Silloin ei tulisi tämmöisiä porsareikiä niin tai äh, vero, veroreikiä, miksi niitä nyt kutsutaan. Tai sitten tietysti toinen vaihtoehto on sit se, että mennään entistä niin kuin, vähän niin kuin takaisin sinne aikaan, niin missä kansallisvaltiolla oli... Niin kuin suurempi päätösvalta oikeastaan kaikesta mahdollisesta, niin sitten tämä on tavallaan ehkä se iso kysymys taas, kumpaan näistä kahdesta me halutaan mennä. Mitä Pinja ajattelet tästä? No ensin täytyy tähän Italiaan todeta, että Italia on ollut pitkään Euroopan unionin nettomaksaja, ei nettosaaja. Se on aivan totta, että, että siellä on matala verotus, mutta mä en kytki sitä nyt suoranaisesti tähän koronaelpymispakettiin. Se on kysymys, mikä täytyy ratkaista erikseen. En, en, ole myöskään sitä mieltä, että se on kestävää, että vaikkapa Suomessa verotuksen taso on selkeästi korkeampi ja toisilla mailla ei ole, mutta tämän halusin sanoa sen vuoksi, että on väärin maalata sellaista kuvaa, että Italia jotenkin jatkuvasti veisi Euroopan unionin rahat, koska nimenomaan he ovat olleet nettomaksajana ja nyt ovat sitten nettosaajia tässä elpymispaketissa, koska siellä korona on iskenyt kovasti. Mitä tulee EUn tulevaisuuteen, niin sosiaalidemokraattisina nuorina meidän kantaa on se, että, että me pidetään liittovaltiokehitystä ihan mieluisana. Me nähdään, että Euroopan unionin yhteistyön tiivistäminen on, on hyvästä ja, ja emme sinällään niin kuin sitä sitä kehityssuuntaa vastusta. Että meidän mielestä Suomi ei, ei pärjää yksin keskinäisriippuvaisessa maailmassa ja missä kaikki asiat on globaaleja. Ja esimerkiksi ilmastonmuutos on erittäin hyvä esimerkki. Musta on äärimmäisen hienoa, että 30 prosenttia tästä myös elpymispaketin varannoista tulee käyttää sellaisiin ilmastotoimiin ja kestävän kehityksen mukaisiin asioihin, mutta myös noin laajemmin. Että, että on, edelleen paljon asioita, joita ei kannata kansallisesti kunkin jäsenvaltion itse sopia, vaan, vaan näen, että se Euroopan unionin arvo ennen kaikkea siinä, että, että me ollaan yhteinen yksi suuri maailman suurin sisämarkkina, joka pystyy ratkomaan globaaleja kriisejä yhdessä. Ja toisaalta se, että jos Euroopan unionin asema heikkenee, niin luulen, että se on myös toisille suurvalloille tietynlainen merkki, että, että voi esimerkiksi pohtia, mitä ajattelee Yhdysvallat tai Kiina siinä vaiheessa, jos Euroopan unioni murentuu ja meillä on sitten vain kansallisvaltioita. Mitä niin kuin erityisiä plussia tämmöistä liitto? Valtio on, tai tästä kehityksestä, jos mennään syvempään integraatioon, niin tulisi ihan sitten, jos miettii Suomessa asuvia ihmisiä, niin mitä semmoisia plussia, muutamia konkreettisia esimerkkejä pystyt No kyllä mä näen, että, että, ne on pitkälti sellaisia samankaltaisia plusseja, mitä Euroopan unionista on ollut tällä hetkelläkin Suomelle. Et on esimerkiksi arvioitu, että BKT on kasvanut 1,2–1,7 prosenttia. On arvioitu, että Euroopan unioni on tuonut Suomeen 40 000 työpaikkaa. Et kyllä ne on niin pitkälti sellaisia, joita, jota ei rahassa voida laskea. Että usein puhutaan nimenomaan tästä, että kuka on nettomaksaja tai kuka on nettosaaja, mutta, mutta ne hyödyt on hirveästi abstraktimpia. Että se, ää, musta on hienoa, että Suomella on omaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaansa ja näin, näin kuuluukin ää, olla ja se on yksi keskeinen ero, minkä takia Euroopan unioni ei ole samanlainen liittovaltio kuin vaikka ää, Yhdysvallat eikä Euroopan unionista ole tulossakaan sellaista nytten, mutta että kyllä siinäkin puolessa on mun mielestä tiivistettävää. Mutta että, et vastauksena niinku kysymykseesi, niin luulen, että tämän kaltaisia ää, plussia siitä varmasti tulee. Vapaa liikkuvuus, helpommat sisämarkkinat, ää, siitä on hyötyä Suomen vientiteollisuudelle esimerkiksi ja, ja, toisaalta sitten saadaan ehkä Suomeen lisää työpaikkoja. Joo, entäs Mikon näkemys tähän kehitykseen? No siis EU on kieltämättä menossa väistämättä kohti liittovaltiota ihan oman toinen rahansa takia euroajaa ajaa siihen ja sitten myöskin tiettyjen jäsenmaiden premissit esimerkiksi Saksalla ja muilla isoilla jäsenmailla, kuten Ranska ja Italia, niin he varmaan näkee, että, että tämmöinen liittovaltioprojekti on suotavaa. Mutta jos me ajatellaan Suomea, niin mä en oikein näe, että millä tämän integraation tiivistäminen ja oikeastaan suurentaminen kohti enemmän, yhä enemmän integraatio kohti on millään tavalla Suomen etu. Et Suomessa on 5,5 miljoonaa vähän reilua asukkaita ja jos me tota noin, niin lähdetään tähän EU-integraatioon, niin silloin se valta käytännössä kasaantuu näille suurille jäsenmaille. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että eduskunnan valtaa kavennetaan niin koskien budjetti, budjettisuvereniteettia ja lainsäädäntöä. Sitten se siirretään EU-tasolle. Voitte olla varmoja siitä, että siinä kohtaa, kun siellä päätetään isoista asioista, niin siinä ei valitettavasti Suomen mielipide ihan hirveästi paina, kun isot maat lähtee sopimaan. Tämä on se valitettava kehityssuunta, että et jos me ajatellaan, niinku mitä itse näen EU-ssa hyvää, Hyvää nyt tuossa on niitä huonoja puolia muun muassa, niin hyvä on totta kai, että meillä on ne kauppasopimukset, että ne onhan järkevää neuvotella Euroopan tasolla, että meillä on niin, niin paljon jäsenvaltioita, että se, niin se, yhteinen painoarvo on merkittävä että meillä on sisämarkkina, jossa tietenkin on korjattavaa esimerkiksi tämän valuuttakysymyksen kanssa, Mut Mä näen, että sen EUn, jos se pitäisi olla olemassa, niin pitäisi palata tähän niin sanottuun back to basic, eli siihen lähtötilanteeseen, jossa neuvotellaan yhteiset kauppasopimukset ja esimerkiksi Kiinan, Yhdysvaltojen, Afrikan kanssa. Mm. Että se on ihan fiksua, mutta tämmöinen niin integraation tiivistäminen, niin mä en näe, että millä tavalla se palvelee Suomen etua. Että jos se on Saksan etu, niin Saksalle fine, mutta mä en ymmärrä, että millä tavalla se on Suomen etu, että mikä voittaja Suomi on missään kohtaa tässä tilanteessa että et integraatio tiivistetään. Mä tiedän, että SDPssä kannatetaan aika avoimesti tätä liittovaltiokehitystä, ja Dytti Tuppurainen on sanonut, että oma kansan ensin ajattelu on vahingollista. Et, et niin, tämä nyt valitettavasti on tämä kehityssuunta, mutta mä haluaisin sen, että sitä tuotaisiin enemmänkin ensinnäkin tietoisuuteen, että mihin EU on menossa tällä hetkellä, ja mitkä on ne avoimet vaihtoehdot. Oma vaihtoehto on se, että palataan siihen ihan perustasoon, missä neuvotellaan kauppasopimukset yhteisesti, mutta en voi millään tavalla kannattaa sitä, että Suomea viedään yhä tiiviimpään integraatioon, jossa meidän budjetti- ja lainsäädäntösuvereniteetti ihan yksiselitteisesti kapenee. Niin jos saan kysyä, niin en Teidän huoli ilmeisesti on se, että valta keskittyy Brysseliin, mutta, hmm. mutta et mitkä on ne konkreettiset muut haitat, joita siitä EU-integraatiosta tulee? Siihen mä en, en aivan saa kiinni, koska sitten taas mä näen niin, että et en tietenkään myöskään itse halua, että se kaikki valta keskittyy Brysseliin, mutta siinä tapauksessa, jos Euroopan unionista oikeasti lähdettäisiin tekemään liittovaltiota, niin, niin avattaisiin ne perussopimukset ja kukin jäsenmaa ratifioisi ne ja, ja se olisi nimenomaan se paikka, missä Suomen kannattaisi sitten yhdessä, muiden jäsenvaltioiden kanssa, joiden kanssa me tehdään nytkin yhteistyötä, muun muassa tämän elpymispaketin kanssakin tehtiin, niin neuvotella, jotta se asema kasvaa just esimerkiksi suhteessa Saksaan. Mutta ette, tarkennatko vielä, että et onko niin kuin mitä muita haittoja siitä integraatioista kun tämä vallan keskittyminen? No mä näen, että meillä kannattaisi olla olemassa kansallisvaltiot. Että se on niin yksinkertaista, että mä en näe, minkä takia meidän pitäisi tehdä tämmöinen eurooppalainen supervalta. Ja jos nyt puhutaan siitä, että Suomi lähtee neuvottelemaan, niin Suomihan on aina olevinaan isoissa pöydissä neuvottelemassa. Ikään kuin Suomella olisi mitään painoarvoa näissä asioissa. Sehän ei ole totta, koska Suomella ei ole. Se on vain niin yksiselitteistä, että Suomi ei pysty sanomaan yhtään mitään niihin paketteihin, kun isot jäsenmaat tulee sanoa, että miten tämä homma toimii. Ja mä sanon, että, että jos me tiivistetään integraatio, niin silloin se Saksan etu, Ranskan etu ja heidän etunsa mitä EUssa tapahtuu ja Euroopan sisämarkkinoilla, mm. niin ajaa Suomen edun ohitte. Ja jos nyt katsotaan esimerkiksi euroa, joka on oikeastaan aika keskeinen tekijä ja osa tässä asiassa, mm. niin kyllä se vaan on niin, että jos euro halutaan saada toimimaan, se vaatii tulonsiirtounionin, koska euro ei nykyisessä muodossaan ole niin toimiva ratkaisu eurooppalaiseen, eurooppalaiseen toinen maailmaan, ja koska on niin erilais, eri tasapainossa olevia jäsenvaltioita. Ja Suomi tulee kuulumaan silloin niihin jäsenvaltioihin, joka siirtää varallisuutta muille jäsenmaille, jotka ei pärjää. Ja Mä en näe, että millä tavalla tämä on Suomen etu kokonaisuudessaan, että Ruotsilla on oma valuutta, heillä menee huomattavasti paremmin. Me ei ole saatu eurosta mitään konkreettisia hyötyjä muuta kuin tuommoinen käytännön hyöty, että saatan käyttää samaa rahaa Euroopassa mm. käydessä, niin, mutta et siihen ne hyödyt sitten jääkin niin no Suomea ja Ruotsiahan ei, ei, täysin voi suoraan verrata keskenään, koska meillä on paljon muita eroavaisuuksia Ruotsin kanssa kuin yhteinen valuutta, että työmarkkinat ovat hyvin erilaiset Ruotsissa ja myös ne lähtökohdat on. Siellä on paljon omaa varallisuutta. Meillä ei ole samalla tavalla ollut. Meillä oli parikymmentä vuotta sitten Nokia, joka toi Suomeen paljon kasvua ja vaurautta ja sen jälkeen, kun Nokia tietyllä tapaa romahti, niin myös se Suomen asema romahti, eli se ei ole pelkästään niin kuin valuutasta kyse, miten tämä kehittyy. Ja sitten ehkä tulon siirtounionista on pakko sanoa se, että se esitetään erittäin negatiivisella sävyllä, mutta tosiasiassahan Euroopan unioni on aina ollut enemmän tai vähemmän tulon siirtounioni tälläkin hetkellä. Kaikki jäsenmaat joko maksaa sinne nettomaksajina tai saa sieltä nettosaajina enemmän, että siinä mielessä tämäkään ei ole mikään uusi kehityssuunta ja näin on ollut jo silloin, kun Suomi on alun perin liittynyt Euroopan unioniin. Kyllä, mutta että jos me nyt katsotaan tämän euron kehitystä, niin se vaatisi huomattavasti isompia mm. rahamääriä kuin tämä nykyinen. Ja kuten sanoitte, niin teki tota, niin ajatte avoimesti sitä liittovaltiokehitystä ja näette sen positiivisempana mm. kuin negatiivisempana ilmiönä. Niin kyllä se on tiedossa niin kuin kaikille taloustieteilijöille, että euro vaatisi enemmän tällä hetkellä yhteisiä yhteisiä tota noin, niin budjetteja ja ö, rahansiirtoa jäsenmaalta X mä, ma, maalle Y. Ja, tota noin, niin mä, mä en pysty näkemään, että millä, millä tavalla se on Suomen etu. Ja jos ajatellaan esimerkiksi perussuomalaisen puolueen talouspoliittinen asiantuntija mm. Juhani Huopanen, niin hän, hän on pyytänyt konkreettisesti, että jokaiselta ekonomistilta muun muassa Twitterissä, että tuokaa hänelle se paperi, jossa, luke, jossa, näytetään toteen, että Suomi on hyötynyt euron jäsenyydestä. Ja hän on jopa luvannut maksaa tästä. Itse asiassa mä korotan satasella hänen tota noin, maksuansa, eli on mukana siinä. Niin tuokaa hänelle se paperi, että mikä osoittaa, että Suomi on todella hyötynyt eurosta. Niin mä haluan tietää, että mitenkä demarinuoret näkee, että millä tavalla me ollaan hyödytty eurosta. Mikä on se konkreettinen hyöty, mitä Suomen vientimarkkinat ja vientiyhtiöt on hyötynyt eurosta. Tuossa on ehkä se, että mm. sitten yhteiskunnallisissa kehityksessä muutenkin, niin sitä vaihtoehtoskenaariota me ei niin kuin, joo me voidaan mallintaa ja miettiä teoreita, mutta me ei käytännössä ikinä nähdä. Mm. Eli vaikka okei, okay, meillä tulisi tulos, että euro on ollut haitallinen, mutta itse asiassa se vaihtoehtojen kehitys olisi saattanut olla vielä haitallisempi, että sinänsä sen paperin saaminen koskaan voi olla aika epärealistista. Niin. Juontaja liittyen suoraan en ole tästä lähiaikoina lukenut mitään tutkimuksia, mutta Akava Works tilasi Oxford Economicsilta viime vuonna tai oikeastaan tilasesta aiemmin, mutta se julkasti viime vuonna tutkimuksen siitä, että millä tavoin Euroopan unioni on vaikuttanut Suomen kehitykseen esimerkiksi Suomen PKT ja nimenomaan tästä paperista niin kuin näkyi se, että se on tuonut kymmeniä tuhansia työpaikkoja, se on nostanut Suomen kansantaloutta ja, ja, esimerkiksi just bruttokansantuote oli sen arvion mukaan kasvanut kyllä lähes 2 prosenttia, että, siinä mielessä niin kuin Unionia on tutkittu paljon enemmän ja mä oon samaa mieltä siitä, että, että että euro on, on mun mielestä siis hyvä yhteisvaluutta ja en, en missään nimessä kannata Suomen eroa eurosta, mutta että jaan kyllä sen huolen siitä, että eihän se niin kuin, vaikka sitä kannattaisi, niin toimi tällä hetkellä ideaalisti ja nimenomaan tarvitsisi vahvemmat sisämarkkinat ja tämä on niinku just se, että, että tunnistetaan varmasti Mikon kanssa samat ongelmat, mutta että juurikin niinku meidän kummankin puolueella on sitten ehkä erilainen näkemys siitä, että, että miten niitä pitäisi ratkoa. Mm. Ehkä tuosta integra integraatiosta vielä, sen verran niin kun, ehkä perussuomalaisten näkemystä. En mä tiedä haastaako tämä, mutta just se, että sit, jos meillä tulee tämä tota, syömpi integraatio, niin silloin ehkä tämmöinen vähän pistemäinen ajattelu, että meillä olisi niin pelkästään nämä valtiot, jotka vaikka ei se Saksa ja Ranska, jotka ajattelevat sitä omaa edua, Mutta sitten kuitenkin tämmöinen integraatio tuo paljon niin kun, mahdollisuuksia, että sulla on sitten vaikka, niinku, vaikka muuttaa sinne Saksaa, että jos siellä olisi niin kun, ihan oikeasti hirveän paljon paremmat oltavat, että sä voit vaikka siellä niin mennä sinne töihin helposti ja siellä on niinku samat valuutat ja samat systeemit toimii, niin mm. tietysti mielessä siinä vaiheessa, jos se integraatio siis syvennisi paljonkin ja niin on tässä kehityskulku ollut, mm. niin toki se niinku sitten ikään kuin sisäisesti myös torjuu koska kaikilla on sitten mahdollisuus valita siellä niinku niitä sopi, itselleen sopivimpia niinku, vaikka asuin- tai työmahdollisuuksia tai elämänmahdollisuuksia sitten enemmän. Joo, en mä näe, jos mä haluaisin nyt mennä Saksaan töihin, niin ei ei mikään estä mua menemästä Saksaan töihin. Mä voin mennä Saksaan töihin, jos mä haluan. Et, et, ei EU nykyisessäänkään estä mun menemistä, että meillähän on vapaa liikkuvuus Euroopan unionissa. Niin, kyllä, mutta jos olisi niin. sellainen tilanne, että jostain syystä vain niinku Saksa ja Ranska hyötyisivät tästä, niin mm. silloinhan sun olisi niinku helppo mennä sinne, missä sitä hyötyä olisi. Niin Tämä vähän torppaistaa, että tuskin näin ehkä sitten kävisi. No niin, mutta sitten taas tavallaan, jos nyt ajatellaan tätä nykyistä EU, tai vapaata liikkuvuutta, onko siitä halua enemmän haittaa vai hyötyä Suomelle? Mm. Et, et, esimerkiksi... Pakolaiskriisissä nähtiin jo, että mitä vapaa liikkuvuus voi pahimmillaan aiheuttaa, ja mennä siihen. Nyt se on todella iso aihe. Mutta tota, jos nyt ajatellaan vaikka, näitä Suomessakin on tullut viime aikoina paljon ilmi esimerkiksi rakennusalalta, missä toi niin Euroopan unionin toi niin maista tulleita työntekijöitä käytetään todella räikeästi hyväksi. Ja kun se on nähtävillä, että Euroopan unionin sisällä on niin merkittävät ne tuloerotkin jo, että, että, että jos Suomeen tulee ihmisiä töihin ja he tienaa täällä 8-10 euroa tunti ja he kokee itsensä miljonääreiksi silleen ja vievät sen takaisin omaan kotimaahansa. Niin mä en näe, että millä tavalla tämä on positiivista Suomen kannalta. Tässä on itse asiassa todella paljon ongelmia esimerkiksi sitten ihan täällä meidän kotimaassa, että se syrjäyttää meidän kotimaisia, kotimaisia työntekijöitä pois näiltä työmarkkinoilta, muun muassa rakennusalalla. Ja mä tiedän siitä itse aika paljon, koska on sillä alalla työskennellyt yli seitsemän vuotta, niin on nähnyt no, sen Se ei taas sitten on niin kuin Euroopan unionin vika, että et että täällä on työperäistä ihmiskauppaa. Esimerkiksi Suomen lainsäädäntö- ja työehtosopimukset tälläkin hetkellä määrittää sen, että vaikka tulisi toisesta unionin jäsenmaasta tänne töihin, niin, niin täytyy maksaa palkkaa ja noudattaa samoja työehtoja kuin, kuin kotimaisilla. Että enemmän siinä on kyse mun mielestä siitä, että, että sitä sääntelyä ja valvontaa tulisi vahvistaa Euroopan unionin tasolla, että kaikissa jäsenvaltioissa toteutuisi samat työehdot kuin meillä, kun, kun että kyse olisi siitä, että, että se on jotenkin Euroopan unionin syy, että ihmiset lähtevät Suomeen tavoittelemaan vaikkapa parempaa tulotasoa, koska siellä omassa lähtömaassa maksetaan vaikka sen neljä euroa tunti. Ei se syy, se on seuraus nykyisestä tilasta. Niin, mutta juurikin tämä, että mun mielestä oikea ratkaisu ei ole se, että, että katsotaan, että se on Euroopan unionin syy, vaan oikea ratkaisu on se, että, että kaikkein jäsenmäiden olisi parempi omaksua sellainen työmarkkinapolitiikka, mikä meillä on työehtojen osalta sen takia, että yhdessäkään jäsenvaltiossa ei ole sellaista tilannetta, että siellä vaikka työllä tule toimeen. Kyllä se, se, on ideaali tilanne, mutta mm. me tiedetään molemmat, että näin ei tule käymään, että me saadaan esimerkiksi kaikki Euroopan unionin jäsenmaat sitoutumaan samoihin työehtosopimuksiin todellisuudessa. No työehtosopimuksiin ei varmastikaan, mm. mutta että onhan Euroopan unionin tasolla ollut puhetta vaikkapa siitä, että pitäisikö saada jonkinlainen unionin laajuinen minimipalkka mm. ja, ja, se on niin kuin ehkä osoitus mun mielestä siitä, sitä, että kyllä sitä pohdintaa selvästi käydään, että miten voitaisiin turvata paremmat olot. Sitten meillä on niin kuin Euroopan laajuinen, maailmanlaajuinen AY-liike, joka, joka pohtii näitä kysymyksiä varmastikin joka päivä. Ja, ja niin kuin paljon työtä tehdään ja mä mistä nimestä sano että, että se olisi niin kuin valmis ja, ja kannan kyllä huolta siitä, että miten vaikkapa Puolassa mm. tai Unkarissa oikeusvaltioperiaate toteutuu edes tällaisten niin kuin perusfundamenttien osalta, mutta mutta että kyllä mä näen, että siinäkin on hyötyä, että, että, jos muut jäsenmaat antaa painetta kuin siitä, että Puolassa esimerkiksi kansallisesti keskustellaan näistä asioista. Ja nythän niin kuin myös tuossa elpymispaketissa sekä monivuotisessa rahoituskehyksessä niin huomioidaan paremmin äh, ihmisoikeudet ja, ja, se oikeusperusta, ja tätä myös Suomi EU-puheenjohtajana äh, noin vuosi sitten ajoi vahvasti. Käsitin, että se nyt, nämä oikeusvaltioperiaatteet, kaikki mitä Marin halusi niissä neuvotteluissa, niin on nyt epäonnistunut ilmeisesti just on tullut uutisia siitä, että ei, ei ollakaan tyytyväisiä nyt siihen sisältöön. siis mä näen jonkun Hesarin ja. jutun, missä sanottiin, että vähän niin kuin tuli niin kuin Suomi ei nyt toteutunutkaan nämä. Mutta mm. en lukenut sitä sen tarkemmin. Niin, en niin se tilanne niin on myydissä. siis se, että, että ehkä niin kuin mentiin askel asian edelle siinä vaiheessa, kun neuvoteltiin paketista. Eli sinällään on sovittu siitä, että tämmöinen oikeusvaltion mekanismi tulee, mutta siitä mekanismista ei ole vielä tarkemmin sovittu. Hmm. Eli se on ikään kuin työn alla. Mutta kyllä mä en niin kuin näin ymmärtänyt, että jäsenmailla on, on konsensus siitä, että, että täytyy mahdollistaa se, että, että jos jotkut valtiot eivät kykene noudattamaan perusihmis- ja perusoikeuksia, niin siinä vaiheessa heille ei tarvitse maksaa Euroopan unionista rahaa. Ja mun mielestä se on niin kuin aivan oikein että et, et vaikka kuinka rakastan Euroopan unionia, niin en halua, että nämä rahat menevät sellaisille valtioille, jotka eivät kykene noudattamaan ihmisoikeuksia, mun vaikkapa sitten mm, työmarkkinoilla. Mun on oikein, että Unkari esimerkiksi sitten lähtisi itse EU-sta ulos. Että tämä on mun ihan perusteltua. Ja hmm. tuohon, kun puhutaan siitä, että Euroopan unionin tasolla sovitaan jotain sopimuksia, työehtosopimuksia, näitä kaiken näköisiä, niin – se ei ratkaise tätä tilannetta nyt esimerkiksi meidän sisämarkkinoilla. Että saatavuusharkintaa, kun on löystytetty niin paljon tämän EU-vapaaliikkuvuuden ja työmarkkinoiden ja avoimuuden kautta, niin me nähdään aika negatiivisia vaikutuksia sillä kotimaassa. Ja se, että puhutaan kaunopuheita, että kyllä näitä koitetaan ratkaista ja EUssa on nyt yhteinen, yhteinen tavoite ja tila ja nyt, nyt päästään taas pöytiin puhumaan, että mitä tehdään seuraavaksi, niin se ei ratkaise. Kun me voitaisiin kansallisesti esimerkiksi tiukentaa saatavuusharkintaa, tiukentaa valvontaa, että et niin kauan kun meillä on nämä portit auki, tämmöisille väärinkäytöille, niin näin tapahtuu. Että nyt on kysymys siitä, että haluaako esimerkiksi Sanna Marinin hallitus tässäkin tapauksessa, joka kytkeytyy tavallaan Euroopan unioniin, niin tehdä kansallisia päätöksiä vai odotella sitä, että EU-tasolla tehdään jotain sopimuksia joskus ja jouluna? No ei näin yksioikoisesti liity toisiinsa, että voidaan tehdä molempia. Me kannatetaan Saatavuusharkintaa semmoisissa suorittavissa töissä, eli esimerkiksi mm. siellä rakennustyömailla, mutta ei me kannateta saatavuusharkintaa sellaisiin asiantuntijatöihin, joissa siitä ei faktisesti ole hyötyä. Eikä kukaan kannata saatavuusharkintaa, niin, mutta mutta ei mutta juurikin se, ole edes. se että emme et, et niinku vastusteta sitä. Mm. Mutta, mutta se silti me peräänkuulutetaan sitä, että muitakin toimia tarvitsee tehdä, eikä var... niin, että tehdään toinen ja odotetaan. Että... Ei, mutta se nykytilanne on se, että saatavuusharkintaa on valitettavasti löystytetty niin paljon. Esimerkiksi Uudellamaalla, Helsingissä ja monien mm. alojen osalta rajattu. Se, se todellisuus on tällä hetkellä toinen. Ja sitten kun saatavuusharkintahan, niin se ei sinänsä vaikuta juurikaan Euroopan unionin sisältä tuleviin työntekijöihin. Ja tässäkin on se perustavanlaatuinen mm. ongelma. että Se pitäisi saada koskemaan myös Euroopan unionin jäsenvaltioita. Et se on nyt vaan faktuaalisesti totta, että Romaniasta tuleva työntekijä niin on ehkä hieman eri tulotasolla saapumassa Suomeen kuin esimerkiksi Saksasta saapuva työntekijä. Et, et se nyt vaan menee näin ja se on se todellisuus tällä hetkellä ja siinä me eletään ja halutaanko sen puuttua Suomessa kansallisella päätöksenteolla, niin on iso kysymys mun mielestä. Mm. Joo, tähän tota loppuun voitaisiin vähän, tässä on vartti suunnilleen vielä aikaa, niin äh, kun olette molemmat nuorisojärjestöjä, haluaisin kysyä, että mikä, mikä niin kummallakin nuorisojärjestöllä nyt on tässä syksyllä semmoinen, tärkein ajankohtainen, tai tärkein ajankohtainen asia teidän mielestä, mihin te haluatte vaikuttaa tässä niin lyhyellä aikavälillä, heti tässä niin syksyllä. Että niin tuossa, tuota, molemmat olette aika niin vastavalittuja, pari-kolme viikkoa ollut vasta niin mikä on nyt semmoinen ensimmäinen asia, mihin te haluatte nuorisojärjestöön vaikuttaa? Kumpi aloittaa? No, en, en tiedä, onko mitään yksittäistä eksaktia asiaa. Varmaan luulisin, että molemmilla aika iso fokus menee ensi kevään kuntavaaleihin ja, ja niihin valmistautumiseen. Ja budjettiriihi toisaalta oli juuri ja, ja se oli myös semmoinen, mihin ainakin medemarin vuodessa käytettiin paljon paukkuja. Uh, mutta nyt kun tulee käsittelyyn juurikin tästä EUn elpymisrahastosta se kansallinen uh, suunnitelma, niin luulen, että se on yksi semmoinen taitekohta, jossa halutaan kyllä olla vaikuttamassa siihen sen sisältöön. Joo, Joo no meillä on sama, sama tilanne, että kuntavaaleihin valmistautuminen totta kai ja sitten osaltaan toi kansan äänestykseen, tämän kansalaisaloitteen eteenpäin vieminen ja sen boostaaminen niin, että että saataisiin siitä hyvää kansalaiskeskustelua aikaiseksi yhteiskunnassa. Ja totta kai toivotaan, että se lopputulema olisi se, että sitten järjestetään se kansanäänestys sitten. Sen lisäksi nythän se tilanne on, että meidän nuorisojärjestö on aivan tuore kaikilta osin, että meillä on niin kuin iso fokus myös tämän poliittisen vaikuttamisen ohella, niin pistää tämä järjestö kuntoon, pystyy ruveta valmistelemaan ohjelmia ja laittaa piirit kuntoon ja houkutella ja rekrytoida aktiivisia nuoria lisää toimintaa. Että siinä on niin meidän isoimmat fokukset tällä hetkellä perussuomalaisissa nuorissa. Joo, molemmat mainitsit on kuntavaalit, niin Miltä tilanne näyttää, että onko SDP ja perussuomalaiset saamassa paljon nuoria ehdokkaita nyt ympäri Suomea mukaan? No voin toki kommentoida vaan meidän puolesta, vaikka kysymys oli yhdistetty, mutta tota, ollaan saamassa kyllä hyvin. Ja, ja totta kai tässä on vielä aika paljon aikaa sinne ää, huhtikuuhun, mutta hyvältä näyttää. Ja, ja me kyllä tietenkään kukaan ei suoranaisesti meidän kautta ehdolle asetu, vaan, vaan puolueen kautta. Mutta osaltamme me pyritään sitä ehdokashankintaa kirittämään ja sitten tukemaan nuoria, nuoria ehdokkaita. Ja ollaan tietenkin luomassa myös omia kuntavaalitavoitteita, jotta voivat sitten myös niitä käyttää ja toisaalta me voidaan hyödyntää omassa poliittisessa vaikuttamistyössä. Joo, Joo meillä on sama tilanne, että toi niin, paljon on tällä hetkellä nuoria itse asiassa, jotka nyt on lähtenyt politiikkaan ja aktivoitunut ja itse asiassa on tosi hyvä, hyvällä tota noin, meiningillä niin kuin kuntavaaleihin valmistautuminen siinä mielessä, että meillä on tosi paljon ehdokkaita ja puolueellakin näyttää menevän ihan siellä kärkisijoilla tällä hetkellä noista isoimmista eduskuntapuolueista, niin ehdokas hankinta. Ja itse on henkilökohtaisesti tyytyväinen siihen, että kuinka paljon meillä on nuoria, nuoria tällä hetkellä toi, niin sekä sitoutumassa kuntavaaleihin että menossa ehdolle, niin se näyttää todella hyvältä. Mutta meilläkin niin kuin se merkittävin tehtävä siinä niin on totta kai kirittää puoluetta meidän oman nuorisojärjestön teemojen osalta, mitkä tullaan sitten julkistaa jossain kohtaa. Ja totta kai myös auttaa näitä nuoria ja valmistaa heitä siihen kuntavaaleihin toinin valmistautumissa, ja sitten, jos heille tulee valitukset, että pärjäisivät siellä sitten paremmin. Ja totta kai tämä koskee myös tavallaan itse itseäni, koska on ekaa kertaa ehdolla kuntavaaleissa. Joo, mikä muuten äh, mulle vähän tuntemattomampi juttu, niin mikä niin nuorisojärjestön rooli on sitten yleensä suhteessa siihen emopuolueeseen, nimenomaan puhutaan vaaleista, että kuinka paljon te tavallaan saatte siellä yleensä sitten niin kuin ihan sinne emopuolueen ohjelmiin asti vai vaihteleeko se tosi paljon? No mä luulen, että se vaihtelee aika paljon nuorisojärjestöittäin, että, että, meillä esimerkiksi on niin, että Demarin nuoret on itsenäinen järjestö ja meidän jäsenten ei ole pakko olla puolueen jäseniä, mutta tehdään totta kai niin kuin sekä toiminnallista että rakenteellista yhteistyötä. Itse istun esimerkiksi meidän eduskuntaryhmässä ja valtuustossa seuraamassa koko ajan sitä keskustelua ja puolueella on yli 20 työryhmää ja jokaisessa työryhmässä on myös nuoria, että, että siinä on niin kuin monta eri väylää mitä kautta ja esimerkiksi meidän puoluekokouksessa reilu kuukausi sitten niin – niin siellä oli myös ää, noin parikymmentä prosenttia edustajista ihan, ihan nuoria. Että, että sanoisin, että aika monikanavaisesti vaikutetaan niihin puolueellinjoihin, mutta ei olla suoraan sidoksista puolueeseen. Niin meillä myös vaikutetaan totta kai niin kuin jokaisella tasolla, että ne kuntavaalithan on niin kuin puolueen puolueen ehdokkaita ollaan kaikki siinä, että sillä tavalla se menee puolueen kautta, mutta et, et meillä on sama homma, että mä istun niissä puolueen päättävissä pöydissä samalla tavalla niin kuin läsnäolona ja puheen oikeutettuna ja pystyn sitä kautta tuomaan meidän nuorisojärjestön mielipiteitä ja sitten tavallaan myös, miten me itse tuodaan niitä kansalaiskeskusteluun niin somessa kuin toreilla, että sitä kautta me vaikutetaan siihen pitkäjänteisesti siihen linjaan ja tuo, yritetään nostaa niitä nuorille tärkeitä teemoja esille, mielenterveyskoulutus kaikki muut. niin, toi, niin nä sitä kautta me tuodaan tavallaan sitten meidän linjaa esiin, että eihän me voida suoraan, suoraan sanoa, että linja on puolueellinen kun kyse on kuntavaaleista, mutta me pyritään vaikuttamaan niihin kuntavaaliteemoihin, joita puolue tuo esille ja usko, että tällä hetkellä näyttää aika hyvältä. Niin ja mä luulen ylipäätään, niin kuin, jos miettii nuoria ehdokkaita, niin, mm. niin, sen sijaan, että se olisi pelkästään puoluepoliittinen kysymys, niin kyllä mä näen, että se on ennen kaikkea niin kuin nuorten kysymys, että mm. Itse pidän ainakin tärkeänä sitä, että vaikka kaikki eivät lähtisi sosiaalidemokraattien riveistä kuntavaaleissa ehdolle, niin ylipäätään se, että nuoret lähtee ehdolle kyllä. myös siellä kuntatasolla on hirveän tärkeää sen vuoksi, että kyllähän kaupungin ja kunnan valtuustoissa se keski on edelleen aika korkea. Ja semmoinen reformi, minkä on ehkä osin nähty eduskunnassa, niin odottaa tietyllä tapaa vielä tuloa siellä kuntapolitiikassa, että kyllä siellä varmasti kaivataan nuoria ihan tavallaan puoluekantaan katsomattakin. Kyllä kaivataan ja itse asiassa... Varmaan teilläkin, meillä ainakin on semmoinen puolueelta se ilmapiiri semmoinen, että nuoria oikeasti kaivataan mm. jopa siihen Joo. toimintaan mukaan ja lähtee ehdolle, että siihen ihan oikeasti kannustetaan, eikä nähdä niin, että nuoret, nuoret olisi missään tapauksessa se ongelma siellä, vaan että se on positiivinen asia ja toivottavasti tämä heijastuu kaikissa eduskuntapuolueissa ja muissa, jotka laittaa ehdolle toi, niin ehdokkaita. Mutta tota noin, niin, tämä kuntataso, niin siinä olisi myöskin tärkeää saada nuoria aktivoitua. Että se on itse asiassa äärimmäisen tärkeää tämä kuntapäättäjän mm. rooli, että kunnissa tehdään kuitenkin niitä päätöksiä, jotka tavallaan sitten vaikuttaa niihin kuntalaisten arkeen ja elämään todella paljon. Ja kuten, kuten mainitsit sen keski siellä, niin se on valitettavan korkea tällä hetkellä ja haluaisin nähdä myös, että meillä nousisi nuoria päättäjiä puolueesta riippumatta. Totta kai toivon, että meistä eniten niin nousisi sinne kun, kuntatasolle vaikuttaa näihin asioihin. että siitä samaa mieltä kyllä. Niin, ja tosiaan vaikka niin kuin moni asia päätetään eduskunnassa, niin, mm. niin just jotenkin se, että, että, kuitenkin niitä pitkälti konkretisoidaan siellä kuntatasolla. Että tietyssä määrin niin kuin välillä onkin ajatellut, että kuntavaalit ovat oikeastaan yhdet tärkeimmistä vaaleista, joita, joita käydään. Että, että toivon kyllä, että sinne lähtee, lähtee paljon nuoria ja menee läpi ja vaikka ei menisi valtuutetuiksi läpi, niin saisi ainakin sitten neuvotteluissa lautakuntapaikkoja. Kyllä, että se tavallaan varaedustajana, vara niin varavaltuutettuna, niin se mm -hmm. pääsee yleensä lautakuntiin mukaan ja näin poispäin. Siinä on tärkeää työtä niin kuin ihan eduskuntapuolueeseen katsomatta, että houkutellaan ja kannustetaan niitä nuoria, ja nuorisojärjestöillä on iso työ siinä, että he pystyvät nostamaan niitä nuorille tärkeitä asioita esiin, jotta nuoretkin kiinnostuvat sitä politiikasta. Et valitettava totuus Suomessa on se, että nuorille ei hirveästi tuoda niin kuin politiikkaa, että et, Mä katson, että siinä on osittain kyse siitä, että miten se tuodaan. Että se on vähän valitettava totuus myös, että jos on sunnuntai ja kello 12.00, niin siellä ei 18-vuotiaat tai sitä nuoremmat ja mm -hmm. parikymppiset, eivät he, eivät he mene sinne torille juomaan kahvia ja syömään grillimakkaraa. Että kannattaa miettiä, että voisiko sitä sisältöä tuottaa ehkä siellä, missä ne nuoret on, eli sosiaalisessa mediassa muun muassa. Että tässä, on niin semmoinen tärkeä muutos, mitä mun mielestä pitäisi ajaa niin kuin läpi eri eduskuntapuolueita. Joo, just meinasin vähän tuohon liittyen kysyäkin, että onko se, niin kuin, tai kun välillä oli sitä puhetta, että no ei nuoria niin kuin politiikka kiinnosta. Mm. En tiedä, onko tämä nyt ihan tässä vastikin ollut enää niin paljon, mutta just tiedä, että onko se enemmän niin kuin siitä, että se tapa, miten sitä tehdään jotenkin, ei, ei niin kuin vetä nuoria että onko se niinku enemmän sit siitä kiinni, vai et, koska sitten taas kuitenkin mun mielestä toisaalta on ollut niinku havaintoja, siis että nuoret on kuitenkin tosi kiinnostuneet yhteiskunnallista asioista mm. niinku sit toisaalta ja niinku taloudesta ja tämmöisistä jutuista. Niin tota, joo, varmasti niillä tavoilla on, on niinku se iso merkitys ja niinku jopa päivittämisenkin paikkaa. Tietysti teille nyt, kun olette viime vaalien perusteella kaksi suurinta puolueetta, niin, niin, varmasti siinä myös niinku iso ää, vastuukin jopa niin voin ehkä keventää aika loppupuolelle, että me perinteisesti SCP on pidetty aika eläkeläispuolueena ja siinä mielessä se ehkä tämän hyvin pienen verran pitää, pitää paikkansa, että meillähän on esimerkiksi paljon työväentaloja ja edelleen hyvin mielellään siellä järjestetään kokouksia ja tilaisuuksia, mutta nuorten kannalta se ei aina ole ihan saavutettavin, eli, eli on paljon, missä pitäisi kyllä petrata, mutta luulen, että tästä mennään ihan hyvään suuntaan, koska kyllähän se nuorten kiinnostus on, on kasvanut ja se on mun mielestä hyvä, hyvä, juttu. Joo, tuleeko kummallakaan enää mitään tähän loppuun vai laitetaanko jo paketti? No, onko mitään mielessä vielä? Mitä halutaan väitellä? <hysy> Just mietin, että heitänkö hatusta ihan <hysy> vai Mä luulen, että, et ei ehkä. Tämä on ollut hirveän siis hyvä keskustelu, koska mun mielestä me ollaan päästy puhumaan aika hankalistakin aiheesta, mm. mutta silleen, mukavan äh, hyvähenkisesti kuitenkin, vaikka ollaankin sitten eri mieltä. Kyllä, voisi sanoa, että asiat riitelee, ei ihmiset. Se on just näin. Juuri näin. Kiitos Pini ja kiitos Miko. Kiitoksia. Kiitos. Ja kiitos katselijoille sekä kuuntelijoille ja tota, pysykää kanavalla, lisää jaksoja tulee taas viikoittain tai useammankin kerran viikossa ja tota, me nähdään ensi kerralla. Moi